Nyt ollaan Elenian säävarmatyömaalla Kyröskosken Telkontiellä. Minkälaista täällä on ollut tehdä teitä? Täällä on ollut ihan mukavaa, että täällä on ollaan ihan keskustan alueella oltu ja maaseudulla ollaan. Ja aloitettiin maaliskuun puolivälissä, kun oli vielä metri lunta, niin lumitöitä saatiin tehdä. Ja sitten pääsitte vielä 30 asteen helteisiinkin. <laughs> Joo, päästiin ja täällä on niin kuin asiakkaat meitä auttanut sillä lailla, että ne on tuonut jätskiä ja mehua meille. No, miksi te tätä sitten teette täällä? No, tässä nyt paranee sähkön toimintavarmuus ja, ja, sitten samalla kun on IPP tässä mukana, niin saa kuidut samalla kiinteistöille, että on niinku pelkää pelkkää hyötyä vain asiakkaille. No milloin täällä kaiken pitäisi olla valmista? Tässä pitäisi olla valmista nyt uusi verkko sitten lokakuun puolesväris suurin piirtein ja sitten purut tehdään talven, ensi talven puolella.